No heippa kaikille. On tämänpäiväisen korttitulkinnan aika ja lähdetään liikkeelle tästä pakasta ensin. Ja sitten otetaan tämä meidän ihana kultainen tarotpakka seuraavaksi käyttöön. Tämä. Ja lähdetään liikkeelle. Meillähän on huomenna täysi kuu. Katsotaanpa, että liittyykö tämä. Meillä on nyt kyllä tapahtumaa toisen perää. Mitäs meinaa pysyä perässä? Täysi kuu on seuraava. Sitten on koko vuoden suurin ja tärkein täysikuu. Sanon siitä nyt jo. Monet teistä varmaan tietääkin. Vesak. Vesak täysikuu on toukokuussa. 16. päivä toukokuuta. Jos et mihinkään tai minkään täyden kuun aikana ole meditoinut, etkä meditoi, niin tuo on se täysikuu. Se kaikkein suurin ja voimakkain. Ja suosittelen erittäin lämpimästi. Nyt mennään kattoon tätä täyttä kuuta ja tätä päivää. Minkälaista viestiä meille halutaan nyt tuoda? Liittyy se sitten täyteen kuuhun tai ei? Sitähän me ei vielä tiedetä. Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti tänään tähän hetkeen? Iloksi, valoksi, rakkaudeksi, opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi. Ja niin kuin aina, meidän kaikkien, meidän, ihan jokaisen, korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Protected by angels. Mun tulee tästä aina arkkienkeli Mikael mieleen. Me ollaan enkeleiden suojaamia, suojelemia tässä hetkessä. Rainbow blessings. Blessings are showering your life. Sateenkaari, siunaukset. Siunauksia on suihkuamassa sun elämää. No, me mielellään otetaan ne vastaan. Wondrous universe. Walk in beauty. Kävele kauneudessa. Ihmeellinen universumi. Oi vitsi, mitkä kortit. Huhhuh. Aivan ihanat. Mikä tää on tää energia ja viesti? Me halutaan tietää lisää, mistä tässä on kyse. Niin kauniit siunaukset. Mikä on tää energia, jota me nyt tänään katsotaan? Mikä on tämä energia? Mikä on tämä energia? Yksi vielä. Ja sitten vielä pakan pohjalla. Maljojen kakkonen. Wow. Yhteen tuleminen. Ja se muistuttaa myös, nonni, siinä ne on ne rainbow blessings. Tämä muistuttaa, olin sitä sanomassa, että tämä muistuttaa myös vetovoiman laista, tämä maljojen kakkonen. Siellä se on. Maljojen kymppi. Tarkoittaa täyttymystä ja siellä on sateenkaari. Se on ainoa, muistaakseni ainoa tarotkortti, missä on sateenkaari. Ja nämä on nyt nämä siunaukset. Se on täyttymys.
Ja se näkyy meillä tässä hetkessä. Täyttymyksen maljojen kymppi. Miekkojen kuningatar. Lanttien kolmonen. Fokus. Maljojen kuningatar. Lähestymistapa. Lanttien kutonen. Siinä on nyt taas se vetovoiman laki. Yhtenä merkityksenä. Ja oppiläksynä on kohtalon pyörä. Jupiterilla mennään. Jupiter juttelee meille tässä hetkessä. Ihan loistavaa. Kato taas. Ei meidän tarvi selventää. Joo, ei tarvi. Lähdetään katsomaan tätä läpi. Mä käännän kameraa. No niin. Kaunis, kaunis viesti tähän hetkeen. Liittyy ennemminkin pääsiäiseen kuin huomiseen täyteen kuuhun, mutta eihän näitä asioita voi lokeroida. Tämä on viesti, joka kertoo ehkä eniten ja suurimmin ehdottomasta rakkaudesta. Tämä kertoo anteeksiannosta. Tämä kertoo myötätunnosta. Tämä kertoo siitä, kuinka meidän on hyvä nähdä kaikki asiat, ne negatiivisetkin, siunauksina, koska sitä ne loppujen lopuksi on. Rakkauden silmin katsottuna maailma näyttää erilaiselta. Sanotaan se näin. Ja enkelten suojelema. Siinä sanotaan, että sä oot suojeltu, sä oot siunattu enkelten toimesta. Ja se kertoo niinku sitä samaa sanomaa tällä energialla, niin kuin tämäkin, sateenkaarisiunaukset, että me ollaan siunattuja aina. Ja joka hetkessä. Muun muassa sen vuoksi, että enkelimaailmahan on aina vaan ajatuksen päässä meistä. Ja tämä muistuttaa meitä siitä, että jos meistä tuntuu siltä, että me ei nähdä meidän edessä olevaa tietä, niin kuin tällä hetkellä me saattaa sellainen tilanne olla, kollektiivina varsinkin, niin meidän pitää muistaa se, että enkelit opastaa ja ohjaa meitä. Ja me ollaan matkalla oikeaan suuntaan ja kaikki etenee aina, just niin kuin pitääkin. Me ei saada koskaan unohtaa sitä, että tämä universumi on täydellisessä järjestyksessä. Se on suuren tietoisuuden. Kaikki, mitä täällä tapahtuu, tapahtuu tietoisuuden alla. Kaikki on täydellisessä järjestyksessä. Ja tämä sitten taas, siunaukset satavat elämääsi. Niin tämä kertoo onnesta ja tämä kertoo onnekkaasta ajasta. Ja jollekulle tämä kertoo nyt siitä, että nyt on hyvä aloittaa joku projekti. Nyt on hyvä aloittaa joku ihmissuhde, ostaa talo. Aloittaa joku kunto-ohjelma, aloittaa uusi työ tai vaikka vaihtaa uraa. Eli nyt on aika päästää irti epäröinnistä ja huolista ja lähteä liikkeelle ja aloittaa. Meillä on täällä tämä kohtalon pyörä myöskin, joka kertoo tätä samaa sanomaa. Eli tässä on ihan tämmöinen, niin kuin, tässä on tämä Jupiterin energia on läsnä. Ja sitten meillä on tämä ihmeellinen universumi, kävele kauneudessa.
nyt on selvästikin aika ottaa aikaa tämän pääsiäisen aikana tai milloin tahansa tätä katotkaan tätä viestiä. Tämä on ajaton aina. Nyt on aika ottaa aikaa nähdä oikeasti ja vaalia kaikkia tämän meidän kauniin elämän ihmeitä, missä ikinä sä sit meetkään. Me eletään ihan valtavan kauniissa universumissa, täydellisessä. Ja sekä tämä sateenkaari täällä, että tämä kortti muistuttaa sanomaan siitä, että meidän elämä on kaunis kaikkine sävyineen. Kaikkine sateenkaaren sävyineen. Eli koko elämän luonnollinen kiertokulku ja sen kunnioittaminen. Pyhän yhteyden kokeminen, tietenkin. Meidän ympärillä ja meissä on aina kauneutta. Jokaisessa asiassa, niissä negatiivisissakin. Ja meitä muistutetaan nyt siitä, että me etsittäis, että me nähtäis, että me kunnioitettais tätä meidän kaunista universumia ihan kaikissa sen muodoissa. Ihan kaikissa. Me voidaan kuulla, me saadaan kuulla se kauneus aikaisin aamulla, varhain aamulla. Me voidaan ja me saadaan haistaa sen kauneus vaikka tuoreen leivän tuoksussa, missä tahansa kauniissa, tai narsissin, tai te tiedätte, mitä mä tarkoitan. Ja me voidaan nähdä sen kauneus, kun me katsotaan tuonne taivaalle, noissa planeetoissa, tähdissä, tai tai tuolla taivaalla leijuvissa pilvissä, tai siinä sateessa, tai myrskyssä, kaikkialla, kun me vaan nähdään se. Ja mitä enemmän me kiinnitetään meidän huomio kohti kauneutta, niin siinä on tämän koko viestin taika. Sitä enemmän se kauneus löytää meidät. Ja silloin me löydetään itsemme kauniista maailmasta. Ja kohtalon pyörä on vielä täällä meillä oppiläksynä. Jupiter, uusi alku, laajeneminen, luovuus, suuri läpimurto, itsensä toteuttaminen ja odottamaton onni. Ja tämä kortti kertoo ensinnäkin siitä, kuinka meidän elämällä on tarjottavana meille ihan odottamattomia lahjoja ja mahdollisuuksia. Ja tämä kortti aina lisää myös sen asian perään, sellaisen asian, että me tarvitaan vaan ne tarkkaavaiset silmät, jotta me huomataan ne lahjat ja mahdollisuudet, joita meidän elämässä on. Eli näetkö sinä onnen ja kauneuden elämän kaikissa sävyissä, myös niissä ei niin mukavissa asioissa. Ja jos me on ennen ajateltu, miekkojen kuningatar, meidän mielellä, niin älkää välittäkö mun vatsakurniin. Se ehkä kuuluu tähän videolle saakka. Ehkä mun olisi pitänyt syödä aamupuuro ennen kuin mä alan tekemään tätä. Jos me on ennen ajateltu meidän mielellä,
niin meidän mieli on ollut sitä mieltä, että se onni ja täyttymys, maljojen kymppi, näyttää tietynlaiselta. Niin ootko sä valmis pääseen yli sun omasta katsantakannasta, esimerkiksi koskien sitä, mikä on hyvää ja mikä on negatiivista ja mikä on täyttymys? Mikä on hyvää ja mikä on negatiivista? Mä en tiedä teistä, mitä mieltä te ootte, mutta yleensähän me kasvetaan silloin, kun meidän elämään tulee kriisi. Silloin, kun jotakin menee rikki. Silloin, kun jotakin hajoaa. Ja silloin, nimenomaan silloin, me ymmärretään jotakin. Ja yleisesti ottaen silloin, kun jokin menee meidän elämässä rikki, tai kun jokin katoaa, niin me saadaan mahdollisuus elää ja kokea jotakin erilaista. Ja ehkä ainakin joku meistä voi tälläkin hetkellä miettiä, että joo, nyt mä saan elää tätä onnellista elämää, koska multa on menneisyydessä mennyt niin monta asiaa rikki. Mä oon oppinut niistä. Niin kuin se sananlasku menee, jokainen kriisi on mahdollisuus. Sitä meinaan, sitä universumi on. Ja niin universumi on rakennettu. Jos universumissa ei olisi sekä positiivista että negatiivista varausta, niin silloin me oltaisiin pysähtyneessä tilassa. Me oltaisiin pelkässä rakkaudessa. Me oltaisiin jotain paikallaan olevia valo-olentoja, joilla ei esimerkiksi olisi mahdollisuutta kokea fyysisesti tätä elämää. Koska näet meidän kehoja, tätä 3D:tä ei voisi olla, ellei olisi positiivista ja negatiivista. Olisi vaan sellainen tila, jossa minä olen. Se olisi aika tylsää, eikö vaan? Eli se on tämän olemisen ja kokemisen ehto. Täytyy olla positiivinen ja negatiivinen varaus, jotta mä voin esimerkiksi kokea olevani minä. Ja tämä meidän pitää ymmärtää. Mesopotamia, Egypti, Afrikka yleisesti ottaen, Aasia esimerkiksi, näiden maiden kulttuurit on aina ymmärtänyt myös negatiivisten asioiden merkityksen. Eli se on ikään kuin meidän ongelma täällä. Jos te mietitte, kuinka meidän ajatusmaailma yleisesti ottaen pelaa. Otetaan vaikka esimerkiksi Egyptin mytologiasta joku juttu. Otetaan sieltä esimerkki kaaoksen jumalista, muun muassa Egyptin mytologiasta. Kaaoksen jumalat. Jumalat, jotka hallitsee kaaosta. Niillähän on rakennettu temppeleitä, niitä on palvottu. Niiden olemassaolon tärkeys on aina ymmärretty. Mikäs on meidän eurooppalainen tapa ajatella asioita? Onko meillä sellaisia? Ei suinkaan. Eli pystytäänkö me pääseen yli siitä katsantakannasta, joka on siis niin valtavan syvään meihin istutettu, siitä, että mikä on positiivista ja mikä on negatiivista. Se menee niin, että jokaisella sellaisella ihmisellä, jolla on kyky nähdä negatiivisessakin asiassa hyvää, niin hänellä on silloin kyky selvittää jokin ongelma, koska häneltä löytyy silloin kyky tulla paremmaksi ja selvittää joku sellainen ongelma, jota ei aiemmin ole selvitetty.
koska hän pystyy näkemään, että hei, tämä mun ongelma, tämä negatiivinen asia, tämä onkin itse asiassa mahdollisuus. Ja silloinhan hän näkee negatiivisessa positiivisen. Ja täällä pöydässä näkyy antaminen ja saaminen. Maljojen kakkonen. Myöskin. No tämä kertoo feminiinistä ja maskuliinista, eli yin ja yang. Energiasta, näiden kahden harmoniasta ja tasapainosta ja yhteen tulemisesta. Ja jos me pystytään ja halutaan nähdä meidän elämä ja universumi niin, että me nähdään negatiivisissakin asioissa niiden hyvät puolet, niin se, jos mikä, on maljojen kymppi runsautta. Eks niin? Mitä jää jäljelle enää, jos me eletään joka hetki runsaudessa? Ja tää ei tarkoita sitä, ettäkö meitä ei saisi ottaa kupoliin. Se ei tarkoita sitä, että meidän elämä olisi pelkkää naurua. Usein tuomitaan ne ihmiset, jotka on onnellisia, jotka sä näet onnellisena aina. Ootko sä koskaan miettinyt, että se riippuu juuri tällaisesta katsantakannasta? Se ei ole sitä, mitä sanotaan toksiseksi positiivisuudeksi. Ne ihmiset on kokenut myös paljon ja ne kokee koko ajan paljon ja negatiivisia asioita sillä erolla, että he ei valita niistä, he ei tee niistä numeroa, vaan he ymmärtää, kuinka tämä maailmankaikkeus toimii, jolloin he saa elää runsaudessa. Ja tämä nimenomaan tarkoittaa tämän maailmankaikkeuden ymmärtämistä uudelleen erilaisella tavalla. Miekkojen kuningattaresta siirtymistä maljojen kuningattareen. Tästä meille halutaan puhua. Okei. Kun me ymmärretään ja osataan nähdä niin sanotut negatiivisetkin tapahtumat ja vaikka sellaiset ihmissuhteet, jotka on ehkä satuttanut meitä, mitä se ikinä onkaan, kun me osataan nähdä nekin ihmiset positiivisen linssin läpi, lanttien kutonen, niin silloin me pystytään anteliaasti antamaan. Tämä on antamiseen vastaanottamisen kortti, mutta vielä enemmän tämä on anteliaasti antamisen kortti. Ja se, mitä silloin tapahtuu se, että me pystytään antamaan anteeksi. Helposti. Ja anteeksi antaminenhan sopii meidän pääsiäisteemaan. Isä, anna heille anteeksi. He eivät tiedä, mitä he tekevät. Ja sanan mukaisesti, kun me annetaan anteeksi, me annetaan, me ojennetaan meistä silloin jotakin pois. Me annetaan, me päästetään silloin jotakin, jokin pois. Me yleensä ajatellaan, tai näin meille on opetettu, ja tosi monet ihmiset ajattelee näin, että silloin, jos me pyydetään anteeksiantoa, niin me pyydetään vapautumista jostakin syytöksestä,
jonka joku toinen ihminen on asettanut meidän päälle, meidän tekemän virheen takia, eks vaan? Ja sitten me pyydetään vapautumista siitä tuomitsemisesta ja siitä syyllisyydestä. Eli me ollaan silloin tehty jotakin väärin ja me pyydetään, että se toinen ihminen päästää meidät vapaaksi siitä virheestä. Me pyydetään anteeksi. Ja sitten tämä toinen ihminen ikään kuin päästää toisen siitä painolastista vapaaksi, antaessaan hänelle anteeksi. Että tämä toinen ihminen päästää sitten sinut, kun sä pyydät anteeksi, niin hän antaa anteeksi ja hän päästää sinut siitä painolastista. Ei, se ei ihan ole näin sitten kuitenkaan. Elikkä kun me annetaan anteeksi, me ojennetaan meistä itsestä silloin jotakin pois. Ja me päästetään silloin jokin pois. Minä annan sinulle minusta jotakin. Minä annan sinulle anteeksi. Minä annan. Enhän minä voi antaa toiselle mitään sellaista, mikä on jo hänen, vaan minä annan. Annan sinulle. Lanttien kutonen. Anteeksi annon energia on jotain, joka löytyy minusta itsestäni. Jonka minä annan nyt sinulle. Ensinnäkin. Ja siihen liittyy jonkin pois antaminen minusta. Varsinaisesti ja varsinkin energeettisesti se, mikä siinä silloin tapahtuu, on se, että sinä et sananmukaisesti vapauta sitä toista. Vaan sinä annat oman havaintosi siitä sen toisen ihmisen virheestä. Sen sinä ojennat pois. Ja se havainto siitä virheestä, minkä hän on tehnyt, ei olekaan tuomitsevuus. Eli minä en tuomitse sinua, minä annan sinulle tuomioni, minä annan sen tuomion täältä minusta ulos. Ei, vaan se havainto siitä virheestä onkin anteeksianto. Eli se tarkoittaa siis sitä, että kuinka sinä tunnet sitä sen toisen tekemää virhettä kohtaan. Siitä on kyse, kuinka sinä tunnet, kuinka sinä valitset tuntea sitä sen toisen tekemää virhettä kohtaan. Ja sinä tunnet siis anteeksi antoa sitä virhettä kohtaan. Sehän menee niin, että kaikki mitä sä ajattelet, kaikki mitä sä tunnet, kaikki mitä sä havaitset sun mielessä, sun kehossa, sun sielussa, ei ole jokin osa toisesta ihmisestä, eikö vaan? Vaan se on ainoastaan sinussa ja sinusta lähtöisin, eikö vaan? Eli kun mun vatsa kurisee, eli kun sä tunnet nälän tunteen, kun sä tunnet vihaa, kun sä tunnet itses onnelliseksi, kun sä tunnet rakkautta, niin kaikki nämä tunteet on sinussa ja sinun sisällä. Eli oikeasti se menee myös niin, että silloin kun sinä tunnet rakkautta toista ihmistä kohtaan, niin sä et oikeemmin sanottuna rakasta sitä toista ihmistä,
vaan sinä tunnet sen rakkauden tunteen sinun itsesi sisällä. Ja se tarkoittaa sitä, että se rakkaus on sinulla. Se rakkaus on sinussa. Se ei ole sillä toisella millään tavalla. Eikä se edes liity siihen toiseen, vaan se rakkaus on sinussa. Se on sinussa. Se on siellä jo. Ja sä vaan tunnet sitä. Sama juttu kuin jos sä vihaat jotakuta, niin et sä vihaa sitä toista ihmistä sen takia, että se toinen ihminen edustaa vihaa. Vaan sä vihaat sitä toista ihmistä siksi, että se viha on sinun sisällä. Se on sinussa. Ja sen vuoksi sinä voit tuntea sen vihan tunteen. Jos sulla ja sinussa ei olisi vihan tunnetta lainkaan, niin et sä tuntis vihaa ketään kohtaan. Ja kun me tunnetaan tällaisia tunteita, niin me ollaan ihmisinä tosi kiinnittyneitä niihin meidän oppimiin konsepteihin. Esimerkiksi sillä tavalla, että me syytetään muita ihmisiä siitä, mitä me tunnetaan. Mutta todellisuudessa, ja silloin kun me katsotaan korkeammasta näkökulmasta käsin asioita, niin kaikki se, mitä meidän sisällä on, on ainoastaan meidän. Mitä minä tunnen, on minun ja se on minusta. Tosi usein ihmiset ikään kuin vapauttaa itsensä kokonaan siitä omasta vastuusta, mitä he tuntee. Silloin kun me tullaan tietoiseksi näistä tunteista ja energioista, jotka meissä on, niin silloin me ymmärretään myös se, että meidän on hyvä päästä eroon tietyistä energioista, jotka on meissä, jotta me pystytään kokemaan muutos. Meillähän oli täällä siitä uudesta alusta ja muutoksesta. Meidän on hyvä päästä jostain tietyistä energioista eroon, jotta me päästään liikkuun eteenpäin, niin että ne tunteet ja energiat estä meitä. Että ne tunteet ja energiat ei estä meitä. Tai hidasta meidän etenemistä, koska sitä ne tekee. Me halutaan vapautua niistä tunteista ja energioista. Eli miten me sitten pystytään vapautumaan niistä energioista? Tietenkin antamalla ne pois. Me vapautetaan ne universumille. Me annetaan ne maailmalle. Kuinka sä haluut sen ilmasta? Me vapautetaan ne meidän järjestelmästä pois. Me annetaan ne pois. Me annetaan anteeksi. Antamalla ulos se energia, joka on meidän sisällä. Joka on edelleen mun systeemissä. Eli anteeksi antamisen teko ei ole toisen ihmisen vapauttamista, vaan se on minun itseni vapauttamista, minun omasta näkemyksestäni koskien sitä toista ihmistä. Jolloin minä vapautan itseni siitä jännitteestä, joka on ollut ja joka on minun itseni sisällä. Eli jos me ajatellaan, että me ollaan jotenkin, niin kuin tässä on tämmöinen varakkaampi ihminen, joka antaa vähempi varaisille, niin tässä tulee mieleen se, että joku saattaa ajatella, että me ollaan erityisen hyviä ihmisiä tai jollain tavalla esimerkiksi uhrautuvaisia. Silloin kun me lainausmerkeissä pystytään antaan anteeksi ne pahatkin teot meitä kohtaan, tai että me ollaan jotenkin niin korkealla tasolla oman tietoisuutemme kanssa, että meillä on kyky antaa anteeksi, tai että me pystytään antaa anteeksi, niin itse asiassa me tehdään se meille itselle.
Silloin, jos näin ajattelee, niin siellä on kyse henkisestä ylpeydestä, jonka ego on luonut. Että nyt mä oon hyvä ihminen, kun mä pystyn antaa kaikille anteeksi. Mä oon sanonut ennenkin sitä, että silloin kun me pystytään muuttaa kaikki pimeyskin ja negatiiviset asiat valoksi, niin me ollaan alkemisteja silloin. Ja se on ihan, se on valotyöntekijän perusarkea. Me tehdään se itselle. Silloin me, niin kun me pystytään muuttamaan vaikka meitä kohtaan väärin sanotut sanat tai teot valoksi, niin me itse asiassa vahvistetaan itseemme silloin. Ja tämä anteeksi antaminen on ihan sama asia. Se on alkemistin työtä. Me vapautetaan se jännite. Me vapautetaan se negatiivinen energia, jonka se meidän näkemys siitä toisesta ihmisestä meissä aiheuttaa. Me päästetään itsemme vapaaksi siitä. Ja silloin kun me tehdään se itsellemme, niin me päästetään se toinen vapaaksi toimimasta peilinä sille meidän näkemykselle, sille meidän energialle. Se menee tässä järjestyksessä ja näin se menee. Mutta me annetaan anteeksi, jotta me voidaan vapauttaa itsemme, jotta me päästään nousemaan seuraavalle tasolle. No, mikä on sitten paras tapa antaa tämä energia ulos meistä itsestä? Paras tapa on puhua. Sen takia meillä on puheen lahja. Paras tapa on puhua. Puhua ulos ääneen se, miksi sinusta tuntuu siltä, että sinua sattui se toisen ihmisen teko tai sanat. Puhua ulos se, miksi sinun piti sanoa tai tehdä jotain tällaista. Puhua ulos se ja kertoa, miksi sinusta tuntui siltä. Miksi sinä sanoit ja teit niin. Ja sen jälkeen, kun sä oot sanonut sen, mitä sä haluat vapauttaa ja antaa ulos, anteeksi antaessasi, anteeksi antaaksesi, niin kun se toinen ihminen vastaanottaa sen energian, niin hänen täytyy taas vastaavasti osata käsitellä se energia ja ne kuullut sanat itsensä kanssa. Eli se on taas hänen oma asiansa sen jälkeen, antaa anteeksi itselleen. Se ei liity enää meihin. Jos me ajatellaan anteeksi antamista vielä energian kannalta, sitä, että mitä siinä tapahtuu energeettisesti ja sähköisesti, niin antaminen on positiivinen varaus, eks niin? Antaminen on positiivinen varaus ja vastaanottaminen on negatiivinen, eikö vaan? Elikkä yin on se miinusmerkkinen, se vastaanottava, ja yang on se plusmerkkinen ja antava, niin kuin tässä näkyy. Ja yang ja yin. Ja me vastaanotetaan jatkuvasti energiaa meidän elämässä ja me annetaan sitä jatkuvasti ulos maailmaan. Eikö vaan? Nyt mä en pysty näyttämään, mutta se on torus niin sanotusti. Eikö vaan? Me annetaan ulos ja me vastaanotetaan. Otetaan. Näin se menee. Torus. Ja tällä tavalla saadaan aikaiseksi valo. Positiivisen ja negatiivisen varauksen avulla. Ja tämä liike on aina jatkuva. Se ei koskaan lakkaa.
tämä liike, jos te näkisitte teidän ympärillä olevan energiakentän, niin se menee näin. Ja just siksi on tärkeää, että on positiivinen ja negatiivinen, koska tätä liikettä ei muuten olisi. Olisi vaan paikalla oleva. Mutta joka tapauksessa se liike on jatkuva. No, mitä tapahtuu, jos tähän jatkuvaan liikkeeseen tulee, sinne tulee ongelma? Mitä jos sinne tulee virhe? Ja silloin kun siihen virtaan tulee virhe, niin sä et luovuta sitä takaisin ulos sinne maailman virtaan. Ja silloin se virhe jää sinuun. Mä sanon sitä nyt virheeksi, kun se on tavallaan virhe siellä energiavirrassa, siinä kentässä. Se virhe jää sinuun ja se estää sinua aikaan saamasta valoa. Eli jos käy niin, että sä vastaanotat niin sanotusti virheen siinä energiassa itsellesi, niin sun kuuluu antaa se pois. Anteeksi antaa se pois. Jotta sä pidät tämän virran, tämän jatkuvan energian liikkeen käynnissä, jotta sä saat pidettyä valoa yllä. Muuten tästä niin sanotusta virheestä sit seuraa oikosulku ja tukos sinne sun järjestelmään. Ihan kehoonkin, kehoon saakka, mutta kaikkein eniten niin energeettiseen järjestelmään. Meillähän on näitä tukoksia kaikenlaisia meidän energiakeskuksissa, meidän kehossa. Meidän on tosi tärkeä oppia antamaan se energia ulos niin sanotusti, eli antamaan anteeksi. Koska muuten me kohdataan ongelma siellä meidän omassa systeemissä. Eli loppujen lopuksi siinä on kyse meidän oman systeemin ja energian huolenpidosta ja energiakierrosta. Ja mä oon tosi pahoillani, jos tää kuulostaa itsekkäältä tavalta ajatella anteeksiantoa jonkun mielestä. Mut näin se tapahtuu energeettisesti. Sitten tässä on toinenkin huomionarvoinen asia. Ja näkökannan muuttamisen arvoinen asia. Miekkojen kuningattaresta maljojen kuningattareksi. Koska näkökannan muuttamista meille täällä pyydetään, siihen pyydetään fokusoimaan. Näkökannan muuttamista siihen, mikä on positiivista ja mikä on negatiivista, että se negatiivinenkin asia on positiivista tai että sitä kuuluu olla. Ja sitten näkökannan muuttamista anteeksi antamiseen. Se koskee muiden tekemiä virheitä ja anteeksi antamista myös. Ja se menee niin, että kun ja jos me ajatellaan, että meidän kuuluu antaa anteeksi muille heidän tekemänsä virheet, niin meidän täytyy muistaa se, että ei ole olemassa muita lainausmerkeissä tässä universumissa. On olemassa yksi kokonaisuus ja systeemi, yksi kokonainen energiasysteemi, jossa lainausmerkeissä muut on yhdenlaisia ilmaisuja siitä energiasta. Mutta se energia on aina sitä samaa systeemiä. Se on samaa energiaa, joka virtaa. Eli jos joku lainausmerkeissä joku muu tekee virheen, niin se tehdään siitä samasta energiasta käsin, jonka myös me itse jaamme hänen kanssaan. Ja me ollaan yhtä.
Tämän takia on ehkä paljon hyödyllisempää ymmärtää anteeksianto energian virtauksen näkökulmasta käsin, jotta me voidaan oppia ja tietää, kuinka sitä energiaa käsitellään ja kuinka siihen tulee suhtautua. Ja miksi meidän on tärkeää osata antaa anteeksi ihan meidän jokapäiväisessä elämässä ja arjessa. Ja tämä on yksi taito, joka niillä ihmisillä on, jotka on aidosti onnellisia ja elää runsaudessa. Heille se runsaus on myös niitä negatiivisiakin asioita. Lanttien kolmonen näkyy täällä tulevaisuudessa ja se viittaakin meidän koko energian hyödyntämiseen. Tämä kertoo siitä, että on olemassa joku tilanne, johon tarvitaan meidän koko olemusta ja sitä, että meidän koko energia sitoutuu täydellisesti nyt johonkin asiaan. Se näkyy itse asiassa paremmin tässä toisessa pakassa, toi symboliikka. Sitä lanttien kolmonen on. Et meidän koko olemus, meidän koko energia sitoutuu johonkin asiaan. Eli tämä tulevaisuuden paikalle tullut kortti on meille viesti tähän hetkeen siitä, että me osattais tulevaisuudessa hyödyntää meidän energia ja ottaa se käyttöön oikealla tavalla. Ymmärtämällä negatiivisten asioiden positiiviset puolet ja osaamalla antaa anteeksi. Eli ymmärtämällä sitä, kuinka tai itse asiassa mistä energiassa on kyse. Lanttien kolmosen vahvistus on aina, että olen nyt valmis antamaan kaiken ja ottamaan kaiken vastaan. Ja sehän on just sitä, että silloin se meidän energian virtaus, se torus, virtaa sekä ulos että sisään esteettä. Ja se on tämä juttu. Ja onkohan tässä meillä muuta vielä? On vielä. Maljojen kuningatar haluaa sanoa. Maljojen energia kuningatar. Muistakaa, että rakkauden silmin katsottuna maailma näyttää erilaiselta. Juuri näin. Juuri näin. Nyt mä en hei tänään tee laajennettua tulkintaa tähän. Mutta mä nostan tämmöisistä pakoista Angel Whispers ja Angel Wishes. Tämmöiset ihanat pienet. Nostan näistä, koska meillä oli tämä enkelienergia täällä. Mun tulee aina arkkienkeli Mikael mieleen tästä. Mä nostan täältä meille lopuksi vielä muutaman kauniin lauseen. Mitä meille halutaan vielä tähän lopuksi sanoa? Muuta kuin, että rakkauden silmin katsottuna maailma näyttää erilaiselta. Opitaan katsomaan tätä maailmaa rakkauden silmin. Se on meidän viesti tähän tälle pitkäperjantain päivälle.
Sitä se on. Ole avoin vastaanottamaan. Sinä ansaitset myös saada. Siinä on taas se antaminen ja vastaanottaminen. Muista, että sä ansaitset nämä siunaukset. Anna niiden siunausten virrata sun elämää. Se on sekä ulosantamista ja se on myös vastaanottamista. Ja silloin, jos me ei osata vastaanottaa, niin silloinkin siellä on jonkinlainen tavallaan. Se on väärin, kun ei ole virheitäkään olemassa, mutta mä puhun siitä virheenä. Silloin siellä on joku virhe siellä systeemissä. Meidän kuuluu myös osata vastaanottaa. Se on tätä. Se on anteliaasti antamista, mutta se on myös vastaanottamista. Juuri näin. Kiitos. Samalla antamisen ja vastaanottamisen teemalla mennään. Kiitos, kiitos, kiitos. Me puhuttiin pilvistä. Tässä lukee, että katso pilviä nähdäksesi se vastaus, jota sinä odotat enkeleiltäsi. Eli jollekulle teistä katson niitä pilviä. Mä muistan meinaan, että tässä aikaisemmin jo sanottiin, kuinka me voidaan nähdä se tämän maailman kauneus myös siellä ohilipuvissa pilvissä. Me voidaan nähdä se jokaisessa hetkessä, ihan kaikessa, siinä ihanalta tuoksuvassa leivässä. Me voidaan nähdä se niissä negatiivisissakin asioissa, ihan kaikessa. Eli nämä kaksi korttia oli täysin samaa teemaa. Siellä puhuttiin antamisen ja vastaanottamisen teemasta. Muistutettiin, että me muistetaan myös vastaanottaa. Ja sitten siellä puhuttiin myös siitä, että me nähtäisi kaikessa negatiivisessakin ne positiiviset asiat. Ja sitten se on totta kai, tämä oli nyt ihan konkreettinen juttu jollekulle teistä. Että kattelepa pilviin. Tänä viikonloppuna siellä on sulle joku vastaus olemassa. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Pyritään näkemään tämä meidän ympärillä oleva. Ja tämä koko universumin kauneus. Sen kaikissa muodoissa. Kaikkialla. Se on vaan sitä, että kun me itse nähdään se. Ja niin kuin tämä kortti sanoi siitä vastaanottamisesta, niin mitä enemmän me kiinnitetään meidän huomio kohti kauneutta, niin sitä enemmän se kauneus löytää meidät. Ja silloin me saadaan löytää itsemme yhtäkkiä kauniista maailmasta, kun me nähdään se kauneus siellä pilvissäkin. Elämä on kaunista. Mä toivon koko sydämestäni ja sielustani jokaiselle teistä ihanaa pääsiäisen aikaa. Mä en ole ihan varma, että palaanko mä maanantaina vai vasta tiistaina. Katsotaan.
Tai palaanko mä ennen sitä? En mä tiedä sitäkään. Katsotaan, mitä tulee. Mutta ihan viimeistään ensi viikolla ja sillä välin iloa, valoa ja rakkautta ja kaikkea parasta tähän hetkeen jokaiselle teistä. Paljon, paljon rakkautta. Kiitos tuhannesti, jos sä tykkäät tästä videosta, jos sä tilaat tämän mun kanavan. Sillä on tosi iso merkitys sen kannalta, mitä mä teen. Kiitos valtavan paljon sulle ihan siitä, että sinä olet. Minä olen sinä ja sinä olet minä. Me ollaan yhtä. Sinä ihana valo. Kaikkea parasta, ihania hetkiä, ihania pilviä taivaalle. Rakkautta ja lämpöä ja onnellisuutta ja paljon paljon kiitollisuuden tunnetta mä toivon sulle tähän hetkeen ja tähän viikonloppuun. Kuullaan taas pian. Moikka!